tossa ole mitään järkeä. Voi ehna. Viron itsenäisyyspäivän kunniaksi lähdetään kysyä suomalaisilta artisteilta, mitä he tietävät viron kielestä. Eikö Tere Ehtust? Eikö se ole niinku hyvää iltaa? On! Bingo. Pulmapäivä on hääpäivä. Kange estimees. Mitä nämä vironkieliset sanat tarkoittavat suomeksi? Tere kallis. En mä tiedä. Tere kallis. Ei tossa ole mitään järkeä. Se on hei rakas. Puuttuv tykkikke. Oisko tää joku tyyli puuttuva palanen? Oikein! Puuttuv Ajattelin, tässä on tykkikke. joku kikka, tässä on joku kikka. Tässä on kikka. Mänkuasi. Ei mitään hajua. Mänkuasi. Mänty? Ei. Onko se joku mäntybiisi? Ei. Onks nää kaikki mun biisi? Onks se lemmikki? Lemmikki olisi Lemmikloom. Lemmikloom, se olisi ollut aika obvious. Se on lelu. Onks se lelu? Se olisi ollut mun seuraava. No kato. Jaanipäivä on öö. Niin päivä kuin yö. Päivä ja kaikinen yö. Ei. Juhannusyö. Oikein! Sä oot ihan videoläinen. Kaikke väärin. Kaiken arvoinen. Oikein! Yes. Hyvä. Siis sieltähän mä tän otin. Pulmi peettut. Voi ehna. No ei se nyt jehna oo. Ei se ei oo. Se ei oo. Pulmat on viroksi. Mikä? En minä tiedä. No kyllä tiedät. Tiedän. Tiedät. Nyt se on se häitäpidelly. Oikein! No niin, hyvä. kato. Koska kato, jos sanoo viroksi, että meillä on pulmat, niin meillä on häät. Suvila elu. Kesäehtoo. Kesäheila. Ei. Kesä... Ilo. Jotain kesä. Keitto. Puuilo. No se on kuule mökkielämää. Biisejä. Kerkesti purunev. Hei, helposti särkyvää. Oikein! Hyvä! Ai täh. Mitä? Sano kiitos. Ai täh. Aita. Aita. Hei, aita. Ai täh. Aita.